Yes. Joo, se on Jeffe tässä ja tuo himmeän juttu toki on responsaa, voisin tehdä tässä ja mitä sanoisin omatkin sanomasta, niin no, se alkoi sillä, että jes, pääsin tekemään maratonia. No, sinne sitten maratoni touhussa oli ensimmäinen viikko kesälomaa ja sinne sitten meni, että 48 tuntia, ai, että pidinkö mä nyt jaksan tämän, mutta sinne sitten, ja sanotaan näin, että kun H-hetki lähestyi, niin sitä enemmän mä alkoin jännittämään. No kuitenkin, tää maraton tosiaan onnistui ihan tarpeeksi hyvin, että ei mitään kovin vakavaa, mä pystyin olemaan ihan all right itsekseni siinä. Ja mutta, niin ensimmäisen illan aikaan siellä maratonissa, mulla on alkoi yhtäkkiä kaikkia hirveitä niin kuin oireita siinä, että oli kaikkia kuumuutta ja kun oli niin kuuma me tässä huoneessa, samassa kyseessä huoneessa, jossa me tällä hetkellä tätä videota kuvaa, niin pelattiin myös maratonia. Niin kyllä te kuulet tietää, kyllä te varmaan tiedätte kokemusta, kun oli niin kuuma kesä ollut, niin sitä mennessä jatkoi meikäläinen niin kokea olla lämpöhalvauksen partaalla. Anteeksi, virus, toi virus, ilmoitus, mikä nyt oli ihan, mutta siitä ei ole virusta, mainitsi. Mutta kuitenkin, sitten kaikkia näitä muulla pientä, mitä ne tapahtuu, niin kaikkia on yskää ja tällaista. Mutta sinne sitten, jo heti ekana iltaan se ei sanonut mulle kysyä, että onko mulla, saattako mulla olla lämpöpulas. Mä pyörrytti, mulla oli otti toi mun hengitys ei oikein toiminut, hengitys toimi, mutta siis mutta ainakin pyöritti ihan perhanasti ja yski ja höyhkiä ja pyörityminen. Sinne sitten iltaa myöten minä aina laiskistuin ja no sinne sitten minkälainen laitto levolle muutamaksi tunnissa sinne ja tässä pelaili ja meikäsen sitten, että jaha, meikänäkin painelee se, missä näin väliin kommentoi, jos mulla oli kuitenkin koko ajan niin hereillä, että mä kyllä kuulin mitä niin jätkää puhuis kypessä, niin mä kommentoin siellä, että mitä sinne sitten, niin mikä siellä oli aiheena tällä kertaa, ja minkä aikaa se oli 12 tai 11 maskaa tuon perus nukkumaan. Niin käytin sitä yhden ostamassa takas nukkumaan ja siellä pariksi tunneksi on. Siis tuohon noin. Tässä on tosiaan tuo. Tässä meillä on niinkö. Tuossa on niinkö mielikun ja kuitenkin. Niin nukuin siinä kun se pari tuntia. Sitten heräisin, että jos aksas olla tässä loppuun asti. Jos aksas valvoa ajan aika. No. Sinne sitten 15 minuuttia, niin mä olin sammahtanut tähän sängylle. Ja ikka jatkoi pelaamista, eli grafiikka. Ja eikä siinä. Sitten perjantaina aamulla. Sitten maratonin aikana sitten kävi sellainen juttu, että nää mut se alkoi kysyä, että joo, että onpa kyllä kuuma täällä, että aloittaa se siltä tuon olohuoneessa. No, sinne sitten mietit jäkkiä 5-2-3 minuuttia sinne joo, laitan vaan. Niin lähdette roudaan kaikki noin kamat tuosta, toi tietokone ja pelikonsolit tuonne olohuoneeseen. Ja sitä sitten siellä istuttiin tuonne puoli 11 asti Grafin ja Rantiksen kanssa kolmestaan siellä ja sen sitten Rantis lähti 9 maissa kotiin ja takaisin, kun sen piti koiria lähteä vahtimaan, kun siellä joku koira oli sen tämän pentuja.
sitten tota, se sitten tunnin päästä, oliko ihan tunnin päästä, ja samoihin aikoihin, niin alettiin grafiikin kanssa syömään, että etettiin siitä, että onko enää järkeä pitää maratonia enää, kun meillä, kun minäkään enää jaksanut, mä olin niin puhki, niin mä olin tulossa kuumeeseen. Silloin kun menin samana iltana mittasin kuumeen, niin tota, niin kafi lähti. Ja se oli 37. No, kuumetta ei voi mitään. Sitten tota... niin... no sitten mä laitan nukkuun sen seuraavan aamuun asti, 6 asti nukuin. Ja sitten avasin koneen, että jaha, mä en pysty. Sitten tota... kävi sinne kaikkea ja... sitten mä soittelin Grafille ja Juholle pyytäli anteeksi. Grafille, eli Iikalle ja Juholle soittelin sinne. Että pyytäli anteeksi sitä, että tänä en minä kyllä tainnut pitää anteeksi. Mutta katsolta pyysin kuitenkin anteeksi sinä. Ennen kuin mä laitoin maratonin kiinni, että mä en pysty jatkamaan. Että me ei pystytä jatkamaan, meikä on ihan tota, fyysisesti henkisesti ihan rikki. Että näin ja pystyä, niin sen sitten lopetettiin ja kamat kasaan ja niin edespäin, ymmärtti kyllä. Sitten tota... vielä jatkuneet kuumat päivät, siis meikä ei pystynyt vieläkään silloin oikein. Et silloin, oliko se vielä eilen, kun oli jonkunlainen kuuma päivä, mutta se ei voinut mitään. Sitten tota... hemme. No, tuolla... se lauantai, joka oli striimitön päivä ainakin itselläni, että me ei striimattu enää jätkin kanssa. Niin tota... alkoi tämä maratoni, josta tuli aiemmin sanottua. Ja, tän on aiemmin silloin laittamasta mainostettu. Mutta kuitenkin pyydän anteeksi, toi kolmannen kerran vielä. Sitä tuli vähän se mainostettua. Ja kuitenkin. Meikällä on ihan... tällä hetkellä mä oon ihan flunssassa vaan, että se lämpö oli vaan sen perjantaina, että... inputti, sori, että tärähti kamera, mutta ei voi mitään. Ei kai siinä. Itse aikaan en enää keksi mitään muuta sanottavaa kuin... kiitos. Kiitos ja näkemiin taas joskus. Jeffrey kiittää kuitenkin.